pikkusen laho se on. En ottanut kylkiä auki ja pitopuuta nyt on niinku reilumman puoleisesti. Joku oksapaino on täällä näin, niin jätin tuonne pitoputa. Sen kuuluu sen karvan verran enemmän, eikö se silloin mä oikein? Tää meni melkein nappi. Tuommoisella oksapainolla niin mahdoton saada tästä vetopuusta. Tähän ottaa. No ei sinä okei. Oikein ollut muuta vaihtoehtoa, se olisi sitten tullut jo tuon männyn kautta mennyt se vetoon, mutta mitä, se ei kai sekään ole mitään haittaa. Pikkusen latva löytynyt kasaan. Kasaan päälle. Käymään kaatumassa. Mulla on tämä taljavarustus vielä kahteloa muotoa, eihän tunnu missään nimessä. Spittuen pystyy hyvin säätämään nulla liinolla, mutta tai no siis oikeastaan tuohon ihan siis umpilaho. Sydänpuu. Mikä se on koivussa, kun kovaa sydänpuulaho vai mikä se on, mitä vanerissakin sallita? Oliko se kolmannes joskus? Tuo on kyllä ihan laho. Laho sitten. Joo, no jäi siihen vähän pikkusen. Tää onhan tuossa nyt reilustikin. Eli siis enemmän tuolla niinku oksapainoa vahtin tuota pitopuuta. Sitten tuo on kyllä, kannattaa muistaa tuo, että jos eppäilet tuon lahoa, niin kylkiä ei kannata
ottaa auki. Jää mahdollisimman paljon tätä tervettä pitopuuta. Minä olen YouTubesta opiskellut tai oikeelta näiltä niin sanotulta ammattilaisilta. On se aika karvane. Karvane on. Ei sinä auta. Joo, polttopuuta nämä on kaikki. Ja tuokitte suosilla, kun jätti pitkään kantoa. Se on heti tuota... Se on ainakin puolimetrinen. Jopa 60 senttinen. Otin kiilat varulta, jos... Multa loppuu... No niinhän se loppukin vinsistä varaa. Vinsistä varaa sitten tota... Räikkää vaan... Räikällä vetä kiristin ja... Loput veen käillä, että kyllä se pitäisi olla... Kyllä se ketju vipuu talia sillä 3 metrin varalla, niin en tiedä, onko tuossa vaan 1,5 metriä tuossa. Halaapa 2 tonnin. Vaijeritali. Joo, minä olen täällä ollut aina tankillisen päivässä käynyt Savotoimissa. Tai niin kuin silloin, tankillisen silloin tällä. Ja sitten toisella jalalla. Toisella jalalla koittanut niitä luiskata niitä pihatieojia. Silloin rumpun laitto olisi vielä ja pellon kohdalta luiskaus olisi.